se on vaarallinen haastattelu kertoo vähän itsestä ja kesästä ja kuulumisia. Morjesta vaan kaikille. No, kesä ainakin nyt kauneimmillaan, kun varmaan 30 asteen lämmintä ollaan täällä Erkulla kattomassa pesäkarhujen peliä. Ja mitäs kaikkea? Karhukaminen on kaikkia suunnitelmia vaikka kuinka ja paljon kaikkia reissuja. Pesäkarhujen kanssa tehdään vähän vierasreissua ja Pori PS kanssa lähdettiin vähän mukaan niiden kanssa touhumaan. Ja tehdään vaan kaikkia tämmösiä vapaamuotoisiakin retkiä varmaan sinne sun tänne. Ja sitten tietenkin on vähän Turussa vähän S-harjoitusturnausta ja pitsiturnaus perinteinen tietenkin on. Ja sitten lähtee sitten näkemään taas se lätkäkausi. Ja mennään kaikkia festareitakin 14. ja 15. 6. tuolla Winstonin takapihalla. Vaikka ja mitä? Vaikka ja mitä tulossa? Et missä on lähettäsi SC-kannatus lyhyesti virsi kaunis? Mä oon 79 syntynyt, eli SC-kannatus lähti vuonna 85 muistaakseni 6-vuotiaana. No oliko 6 vai 7, taisi jo 6-vuotias. Mä jäin niin sanotusti heti siihen koukkuun, eli aloin siitä lähteä heti seuraamaan. Sen aikaisen luokkakaverin isän kanssa käytiin peleissä. Ja aloin heti seuraamaan kotipelejä. Alettiin käymään, niin kuin voisi sanoa, siitä mä aloin käymään melkein kaikki kotipelit. Ja sitten hyvin vuoden tuli myös vieraspelit. Tuli mukaan tuolla niitäkin kertomaan aina kovaa. Bussi lähti jonkin päin ja väliin mentiin jollain henkilöautollakin. Mutta hyvin aktiivisesti vuodesta 85. Se on pitkä aika. Siitä asti oot seurannut. On se pitkä aika ollut. Paljon hienoja hetkiä ja ehkä vielä enemmän niitä huonoja hetkiä, mutta se kuuluu urheiluun. Kuuluu urheiluun, kaikkeen urheiluun. Se on urheilu parhaimmillaan. Ilot ja surut. Surut ja ilot. Juuri näin. Mikä on paras vierashalli? Osaatko nimetä erikoisemmin? Aika paha kysymys. Tää on pikeäti paha kysymys heittää. Paras vierashalli. Mikäs se voisi oikein olla? Nyt tulee Espoo takaisin. Espoo aika kiva. Täällä Espoo takaisin. En ole käynyt vähän aikaa siellä. Sama vika. Mulla on sama Espoo. Sanotaanko se erittäin? Joo. Kelpaa se. No tietenkin. Onhan tietenkin Nokia Areena. Jos ajattelet, että hieno, niin totta kai Nokia Areena. Onhan se valtava hieno oikein kunnon areena. Kunnon areena, supee. Totta kai se ei ehkä sillä hienoina, mutta itse tykkään siitä ehkä enemmän tuommoisista pienemmistä ja niinku semmoisista vähän niinku ehkä jäähallin tyylistä enemmän. Et ei se välttämättä tarvi olla mikään semmoinen niinku Nokia Areena. Kovin iso. Niin. Ja sitten miltä muuten tuntuu nyt kun video on päällä, niin pakko kysyä, kun oot positiivinen porilainen ehdokkaat, miltä se tuntuu, on semmos panossa siinä, paineita ei varmaan hirveesti oo. Ei paineita, kyllä tuli kovan yllätyksen tietenkin ylipäätään, mutta sanotaanko, että se on koko karhukämmenen puolesta, niin mä oon erittäin tyytyväinen, että ollaan päästy siihen ehdokkaaksi. Ja se on tosi tärkeä. Joo, eikä mä ajattelin sitä niin pelkästään mitään itse, että mä oon henkilökohtaisesti, että se on karhukämmenen yhteinen juttu, niin siitä porukasta mä oon ylpeä, että me ollaan päästy tähän. Se on todella hieno asenne. Mä lähinnä sen takia mä lähdin sitä kysymäänkin. Joo. Mut kiva olla, tosi kiva kilpailu. Vaikka ei voittoa tuliskaan. Ei se voittoa on tärkein oo. Ei olekaan, mut lähetään totta kai hakemaan. No ottakai, kun kilpailu on. Niin, kannattaa äänestää, ketä ei oo äänestänyt. Kiitoksia. Kiitos, kun sait pitää tämmösen lyhyen haastattelun. Hyvää kesää. Hyvää kesää kaikille. Moro. Moi moi.